My birth certificate says that I was separated from my mother just 6 weeks after I was born. I left from the hospital and was put in a children's home. And I've never met my natural father. As far as I know, he left the family before I was even born. So I was put into a children's home in a place called Croydon, just near London. And it was a Christian children's home. It was run by women who were single, and they were missionaries, and they'd given up a career and family to look after orphans. So I grew up there for the first few years of my life. Mun lapsuuden perheessä niin mulla oli vaikea suhde isään. Eli isä oli sellainen aika tunnekylmä ihminen, vaativa, ja mä pelkäsin häntä. Mä olin aika herkkä ja mä koko ajan seurasin, että mitä isä ajattelee, että teinkö mä nyt oikein. Ja oli vähän semmoinen pelottava ilmapiiri kotona. Että äiti oli tosi lämmin ja hoivaava, mutta jotenkin jäi semmoinen turvaton olo sieltä kotoa. Toinen asia, mikä vaikutti todella voimakkaasti minuun, oli se, että kun olin 5-vuotias, niin puistossa yksi tuntematon mies yritti raiskata mut. Ja se oli siis, mä olin 5-vuotias, eihän mä tajunnut, että mitä siinä oikein tapahtui, mutta siitä jäi kauhea semmoinen kauhu. Ja sen jälkeen äiti on kertonut, että mulla oli tosi paljon pelkoja, mä itkin paljon ja en halunnut mennä leikkikouluun ja sillä en osannut kertoa, mitä oli tapahtunut niin vanhemmille, kun ei mulla ollut edes sanoja. There were a lot of good things in that children's home. So I think the staff, they loved me as much as they could, and I'm actually very grateful for what they gave to me. But there were also a lot of hard things. I mean, they couldn't replace my natural parents. There were a lot of children there, so there wasn't a mother figure that was for me. And also they couldn't replace my father. When I was young, I spent a lot of time reading comics. A lot of them were American heroes like Superman, Batman, The Incredible Hulk, things like that. And I kind of found myself in an imaginary world, somehow imagining that my father was, one of those. For many years, there was no adult males there. They were all single women. But later on, a staff member came who, I think he'd been in the army, and he was a paratrooper and was used to, he was physically fit and knew how to survive in the wild and stuff like that. And he kind of befriended me, and one of the things I liked about him is he could actually run faster than me. And we went off on walks in the countryside and stuff like that and so on. But as I grew and reached puberty and so on, I think from about 13 onwards, the relationship became increasingly homosexual, and I actually ended up leaving from the children's home and living a couple of kilometers away, and so we just continued a relationship. For the whole of my childhood, I don't remember receiving a hug or
any kind of affirmative touch from any man. So as I look at it now, I think well, I was very touch deprived, and I think that was a lot of what was behind my desire for male affirmation and also physical affection. So I didn't experience it as bad. A lot of people say to me, "Oh, did you feel very guilty about it or something like that?" I didn't feel guilty or particularly ashamed. I didn't really have anything to compare it with. That's what it was. So I think as I look back on it now, I can see that, I had quite low self-esteem. I didn't have a very strong sense of who I was as a person or who I was as an emerging man. But at the time, we didn't think about those things. I did a lot of sport. I was involved in a lot of music. We went to a lot of places. It was good fun. Eli mun isän työn takia me asuttiin Aasiassa semmoisessa maassa, jossa naisia ei sillä lailla arvostettu kuin miehiä. Eli siellä oli vähän sellaista ajatusta, että jos perheeseen syntyy poika, niin se on paljon iloisempi uutinen kuin jos syntyy tyttö. Että kannattaako niitä tyttöjä sitten kouluttaa. Et mun vanhemmat ei ajatellut tällainen, mutta se ympäristö vaikutti muhun ja mä rupesin vähitellen ajattelemaan, että minkä takia Jumala loi naiset jotenkin huonommiksi ja B-luokan kansalaisiksi. Mä rupesin syyttää siitä Jumalaa. Tuli semmoinen jotenkin viha, että naiset on heikompia ja uhreja ja miksi naisten pitää olla jotenkin niin tunteellisia, että sehän on hirveän rankkaa. Ja sitten yritin jotenkin omiakin tunteita niin painaa alas ja ajatella, että mun pitää olla fiksu ja mä en halua tuntea, mikä oli tavallaan niin kuin teki väkivaltaa itselleen, koska tunteet on hyvä Jumalan lahja. Kun tulin Suomeen takaisin, niin mulla oli semmoisia niin kuin feministisiä ajatuksia, että Jumala on jotenkin tehnyt väärin, kun se loi naiset. Mutta sitten samaan aikaan mä olin niin kuin seurakunnassa tosi aktiivinen ja palvelin. Jotenkin olin niin kuin hukassa itteni kanssa. Ja sitten mä rupesin niin kuin masentumaan. Enkä edes itse oikein tajunnut sitä, että siihen aikaan ehkä ei puhuttukaan näistä masennuksesta ja muista ainakaan hengellisissä piireissä. Mä ajattelin, että mun pitää vaan jotenkin lukea Raamattua enemmän tai rukoilla enemmän. Ja, se oli tosi masentavaa aikaa. Mulle tuli siis ihan itsemurha-ajatuksia myös. When I was late teenager, 17, the Lord showed up in my life. I was away from home and I was living a couple of kilometers away. And I went down to, it was actually a Baptist church in South Croydon area, just south of London there. And it was during a series of small group meetings that was running there. I don't remember what the leader of the group was actually saying, but I had a spiritual experience. So it was as though there was a spiritual presence in the room. I had an emotional reaction, so I got very hot, and I started crying, and because I'd grown up in the children's home that was run by missionaries, so my world view was that, that's Jesus. It was at a heart level. It wasn't intellectual. It was emotional. And as a teenager, you don't like to cry a lot and so on, but that happened. I started praying. I talked as though God was there. I was hungry. I had this feeling that there must be more. When I went
into the church, I realized that I just wanted more than what I'd had before. And part of that was, I think it was 4 or 5 months after my initial spiritual experiences, I broke off the relationship that I was in with a guy at the time. And actually that was a really difficult thing to do. And I kind of felt heartbreak, as we call it. And, you know, I had a lot of memories, and actually I kind of felt, I remember feeling similar to how I had felt as a child in the children's home. There was this sense of rejection again, and aloneness, and nobody cares for me. And I realized that that relationship that I was having was actually covering a lot of emptiness and a lot of pain. I think part of my spiritual experience was actually to break off that relationship. And actually that turned out to be a major step in my healing process, to actually face the reality of the pain and need that I had. Mun 5-vuotiaana kokemani hyväksikäyttö tai se raiskausyritys, niin mä en pystynyt palauttaa sitä muistoa mieleen täysin. Mä muistin paikan ja mä muistin, että jotain kauheata siinä tapahtui, mutta sitten oli semmoinen niin kuin blackout, semmoinen, niin kuin, että ei muista mitään. Ja myöhemmin mä oon tajunnut, että se johtui semmoista posttraumaattisesta stressistä. Että tavallaan lapsi suojeli itseään sillä lailla, että ei halunnut muistaa sitä. Sitten myöhemmin mä olin terapiassa, niin silloin se niin kuin muisto tuli. Se oli todella kauhea tilanne. Mä olin aivan kauhuissani ja tärisin ja olin niin kuin huovan alla. Mutta silloin mä pystyin muistamaan, mitä oli tapahtunut. Ja se selitti mulle tosi paljon, että minkä takia mä olin kokenut näitä pelkoja, että jos mun takana on joku mies tai jotain. Mä tajusin, että minkä takia mä olin käyttäytynyt niin kuin olin käyttäytynyt. Mutta se on usein lapsen tapa suojella omaa psyykeään. Se mikä mut siitä toi niin kuin pois siitä niin kuin masennuksesta, oli se, että mä tapasin mun nykyisen mieheni. Ja hän oli tosi lämmin ja empaattinen ihminen. Hän kuunteli mua. Ja hän oli eka ihminen, jolla mä uskalsin oikeasti kertoa näitä kaikkia pelkoja ja mitä mä ajattelin asioista. Ja hän kuunteli ja hyväksyi mut silti. Ja se oli niinku todella mahtava kokemus. Mä koin niinku Jumalan rakkautta hänen kauttaan. Sen jälkeen niin mä löysin Elävät vedet -ohjelman. Siellä on siis ihmisiä, joilla on niin kuin emotionaalisia ja seksuaalisia ongelmia. Ja mä koin, että se oli todella mulle hyvä paikka. Että siellä oli muitakin ihmisiä, jotka oli kokenut hyväksikäyttöä lapsuudessa. Ja tavallaan se oli semmoinen turvallinen, hyvä paikka, jossa pystyi puhumaan niistä asioista ja koki tulleensa ymmärretyksi, ja sitten mun puolesta rukoiltiin. Ja vähitellen mä pystyin antaa anteeksi tälle hyväksikäyttäjälle, mutta myös mun isälle, joka oli siis parhaansa mukaan rakastanut meitä lapsia, mutta hänen oman rikkinäisyyden takia ei ollut oikein osannut ilmaista sitä rakkautta, että hän oli tosi niin kuin kylmä ja vaativa. Mä oon pystynyt sitten isän kanssa puhumaan näistä asioista. Me ollaan puolin ja toisin pyydetty ja annettu anteeksi. Et nyt mulla on todella lämmin suhde isääni, mistä mä oon todella kiitollinen Jumalalle. So
I didn't take any other relationships, and I stopped that. But the problem is that you can't, if you've been sexually active, you can't just, there's no button you can press to switch that off. So what happened in practice was I found pornography and fantasy and masturbation and so on. And so I kind of developed a secret life, and I felt guilty, ashamed, but at the same time I was growing as a believer. I was very enthusiastic. I felt that I'd found something real, and I wanted other people to find it. I would preach about the love of God to people outside a shopping centre on Saturday mornings, and I don't know whether they liked me to be there or not, but I really felt I'd found something. So in a way I had a kind of a double life. So on the one hand there was genuine growth happening relationally. On the other hand, there was a secret life there where there was a lot of shame and a lot of guilt. I think it was 15 years after my spiritual experiences began that I first heard a Christian leader say from the front in a church meeting how to overcome sexual and relational brokenness, telling parts of his own story, and that really encouraged me. I hadn't heard people honestly telling how they dealt with the behaviors they had that were in conflict with their beliefs. There used to be a park where I lived. I used to walk round that park early in the mornings, and that was the time when I would talk to God. And I can only describe it that it's as though the atmosphere around me, it seemed to get very thick. It's hard to explain these things. And to me that was like God drawing near. But the effect was, I just felt unclean. I felt like I'd been rolling around in the mud and I needed a good bath. That's how it felt. So what I did actually, I rang to the pastors. It was a large church, there were several pastors there. I rang to a whole load of them because I just wanted to tell them all the stuff that I had been doing. I wanted to offload, I wanted to confess my sins. It's funny, they were all away that weekend, they were at some kind of conference. But I eventually met one of them. I couldn't say anything. You know, started crying and made a little pool on the floor, he tells me. In the end, I said to him, well, I just feel dirty, I just feel unclean. I want to confess my sins. I said, I feel independent, proud, and rebellious. That's what I said, I remember it. But I couldn't go into any detail. I didn't have language for that. I didn't know what to say or how to say it. But that was a beginning. It was a step for me to share in some way weakness and neediness. And that really strengthened me inside. And you know, that's an ongoing journey, learning to share needs and weaknesses and actually trust other people and get support and care through them, as well as the spiritual experiences I was having. There was something coming through that, but I also needed to get it from men and women.
isoin muutos siinä eheytymisprosessissa oli se, että mä rupesin jotenkin arvostamaan ja rakastamaan itseäni. Aikaisemmin mä aina ajattelin, että mä oon nainen, mä oon jotenkin heikko, mä oon surkea. Ja tämmöisiä vihollisia valheita mä olin uskonut, jotka tuli siitä kulttuurista, jos mä olin silloin lapsuudessa asunut. Ja Elävät vedet -ohjelman aikana niin mä koin, että mä jotenkin pystyin hyväksymään sen, että Jumala on luonut mut naiseksi ja että se onkin hyvä juttu. Että se, että Jumala loi ihmiset miehiksi ja naisiksi, niin toki mä olin jollain tavalla sen tajunnut. Mä olin silloin jo naimisissa ja olin oikein onnellinen, mutta jossain mulla oli kuitenkin semmoinen epäilys, että onko tämä nyt hyvä juttu. Niin mä pystyin hyväksyä oman naiseuteni. Se vaikutti ihan mun ulkonäköönkin. Mä rupesin käyttämään naisellisimpia vaatteita. Ja sitten ehkä iso selkeä muutos oli se, että mä olin aina ajatellut, että musta ei ole äidiksi. Että se on liian vaativa homma ja mä pelkäsin, että mä pilaan jonkun ihmisen elämän olemalla hänen äitinsä. Niin koin, että Jumala sanoi, että nyt valitse, että haluatko olla äiti vai et. Että ihan saat itse päättää. Ja mä koin, että mun täytyy saada rukousta tämän asian puolesta. Ja mä sitten pyysin, että jos se on Jumalan tahto, että sitten musta voisi tulla äiti. Ja tämä oli tosi iso juttu mun miehelle, koska hän oli aina toivonut lapsia ja hänellä oli tämmöinen isän sydän, semmoinen lämmin rakkaus lapsia kohtaan, mutta hän oli ajatellut, että mun rikkinäisyyden takia me ei välttämättä voida koskaan hankkia lapsia. Mutta sitten mä ekan kerran elämässäni halusinkin lapsia. Ja sitten mä olinkin muutaman kuukauden kuluttua odotin meidän esikoista. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että saan olla äiti. Se on vaativa työ, mutta todella palkitsevaa. The healing process continues. So I would not say at all that I'm perfect at sharing difficulties with others or acknowledging need or dealing with wrong things. I think it's still difficult. But I can do it now. It doesn't control my life anymore. I don't get so embarrassed about things that I used to. I don't fear other men or other women the way I used to. I think the experiences remain the same, but I'm more comfortable with who I am nowadays as a man. I'm also married nowadays, and I have 3 teenage daughters, and I have a very nice wife. She's Finnish. Nyt mä näiden vuosien jälkeen koen, että mä oon kyllä aika eri ihminen, että mä oon tosi eheä ja pystyn näistä asioista puhumaan. Että mulla oli niin paljon semmoista häpeää ja kaiken näköisiä niin kuin pelkoja, että mut hylätään, jos mä kerron oikeasti millainen mä oon ja näin, niin eihän mä pystynyt silloin aikaisemmin näistä kertomaan. You know, we have 30 to 40 people go through our healing courses, 8-month courses every year. We would have a similar number come to our week-long training every summer. And then I guess hundreds of people would go through, you know, weekend seminars every year. There's a large number of people who feel that they want to deal with their sexuality. But not only their sexuality, many other issues as well. And that's the thing. You see, when you touch the sexuality in a person, you go to the core of the person's identity. So a lot of other issues get resolved as you help them with who they are as men and as women.